ollaan siinä pisteessä, että näytetään tämä meidän hieno suunnitelma. Minulle tulee master bedroom. Voi. Joo, kyllä. Sehän meni hienosti. Myönnettäköön, että välistä kun mä munaan näitä hommia aina jotenkin näin. Viime kerralla meillä tuli suuri ongelma, eli mun suunnitelmat ei pitänyt ihan paikkaansa, niin katsotaanpa vähäsen niitä piirustuksia ja mikä meidän ajatuksessa meni pieleen siinä. Ollaan siinä pisteessä, että näytetään tämä meidän hieno suunnitelma. Alkuperäinen piirustus oli tällainen, eli jokainen ruutu on 50 senttiä. Ja tässä näkyy tää etuosa, ollaan ajateltu metrinen pöytä tuohon ja sohva ottaa kaas melkein metrin. Tässä tilanteessa tulee nyt vähän muuttuu, että sohva ei tuu ottaa oikeasti noin paljon, mutta tää etutilahan ei ole missään nimessä meillä ongelma, eli täällähän meillä oikeasti on hyvin tilaa. Mutta sitten mentiin tänne alaspäin. Tässä on meillä, eli alakuussa oli tarkoitus, että tuo koppi on metrin levyinen ja sängyt tähän on laitettu 70 senttiä aika lailla. Niin nyt kun mä otan rullamitan, no me haluttiin vähän reilut, me haluttiin saada 80 patja tänne, niin silloinhan tämä pitää olla 80, niin kuin se on nyt. Niin siitä tuli vähän enemmän ja sitten tähän alkuperäisen suunnitelman mukaan, niin siihen jäi 50 senttiä väliä. Ja nyt kun rupeaa miettimään sitä 50 senttiä, niin se on liian vähän ja silloin tästä ei pääse. Ja me jotenkin, kun me oltiin niin aikaisemmin mitattu, että joo, eihän tuo 50 senttiä, että kyllähän tuo nyt riittää hyvin. Mutta sitten kun me oltiin laitettu kaikki paikalle, niin sen huomasi, että eihän se tuu riittää. Ratkaisu on löytynyt. Koppi ei ole enää metriä syvä, vaan koppi on enää 75 senttiä approximately. Aivan heti eri tilanne. Eli nyt mahtuu hyvin meneen tästä. Ja samalla myös lyhennettiin näin päin 25 senttiä, eli enää ei ole 2-metrinen tää. Se on aika lailla 175. Niin nyt meillä on hyvin tilaa tässä ja tänne kuitenkin sisälle nyt mahtuu hyvin, eli ei ole mitään ongelmaa tämän kanssa. Eli täällä pystyy nyt suihkuttelemaan ihan täydempään. Jos joku on ollut jossakin asuntoautossa, niin tietää, niin hyvin mahtuu. Eli suihku tulee olemaan meillä täällä. Tähän tulee ovi ja tuohon tulee vessanpönttö. Tevisysteemi täällä on vejetty putket. Ding, ding, ding. Lämmin vesi, kylmä vesi ja WC-pöntön tulo. Vessanpöntöstä näytetään, minkälainen meille tuli tähän. Jos me laitettaisiin normaali vessanpönttö, meillä olisi täysi mahdollisuus laittaa se, eli ei olisi mitään ongelmaa siinä, koska meillä on perusvesi ja meillä on pönttö täällä, mutta aina kun sä veät sen pöntön, niin sieltä tulee aika paljon sitä vettä. Ja jossain vaiheessa meillä tulisi tuo likavesisäiliön tilavuusongelmaksi. Ja tästä syystä me tilattiin vene-WC. Mä löysin tää niin jenkkiläiseltä sivulta, mikä on tää malli. Näitä oli 12-volttisia ja 24-volttisia. 24-volttinen, mikä meidän sähköjärjestelmä on, niin niitä olisi saanut vasta huhtikuussa, mutta sitten mä sain tilattua tämmöisen 12-volttisen. Niin joo, ja se 12 volttia ei ole ongelma, kun me pystytään käyttämään jännitteen aleninta. Eli jännitteen alentimen kautta tulee silloin tämä toiminta, eli ei se haittaa, mutta totta kai mä olisin halunnut sen 24-volttisen ennen. Vessasta kerrottakaa sen verran, se on posliinipöntöllä, ja nämähän ei syö niin paljon vettä, eli tämä on tarkoitettu veneeseen, niin tämä ei syö läheskään niin paljon vettä, ja sitten ne ei mene niin paljon tuonne vettä sinne meidän likasäiliöön. Ja se, mikä oli mulla ehdoton, minkä mä halusin tähän vessaan, mä en halunnut meille erillistä vesijärjestelmää, josta syystä sen vessan piti olla semmoinen, että sinne pystyy syöttämään painevettä. Suuri osa vessoista, niin kuin pussissakin meidän vessa oli semmoinen, eli siinä on oma painepumppu ja sille piti olla oma erillinen säiliö. Niin tämä on semmoinen, minkä voi laittaa painevesijärjestelmään, joka meillä tässä on. Ja tässä on sitten vaihtoehto, tuosta kun painaa, niin se samaan aikaan imee ja samaan aikaan laittaa vettä tänne, mutta me pystytään myös pelkästään tyhjentämään tuota säiliöitä ja sitten manuaalisesti laittaa sinne ja huuhtelee sitä. Niin me pystytään vähän sen käytön mukaan sitten käyttämään sitä ja mun mielestä tämä on semmoinen huippujuttu tähän meidän järjestelmään. Vähänhän tätä pitää korottaa, eli nyt tämä ei ole, siis ei tämä mikään paskapönttö, ei siihen käyttöön tämä ei tule, mutta te pääsee käymään kusella. Kuitenkin, että tämä korkeus, niin korotetaan vähän sen tätä alaosaa ja laitetaan se tuonne vessan nurkkaan sitten, niin saadaan siitä hyvä. Meillähän on tämä likasysteemi on tässä tämmöinen, eli täällä on tämmöinen murskapumppu, eli se murskaa paperia ja kaiken muun, ja se tulee tämmöistä pienestä sitten vaan, eli tämä on meidän likavesiputki, mikä tulee, ja tänne syötetään vaan sitten se peruspuhasvesi, mikä tulee. Eli tämä on siitä hyvä, että se murskaa sen kaiken paperin ynnä muun, niin sitten se ei tukkeu mihinkään.
Ja nyt näette videon, kun me testattiin, että miten tämä toimii. Nyt ollaan tilanteessa, että meidän WC-pönttö saapui. Ja tämähän on semmonen, että tässä esitelläkin, täällä on vähän vettä meillä. Siellä on tommonen murskaajapumppu. Nyt laitettiin teollisuuspaperia ja vettä sinne ja kokeillaan, että pelaa. Voiko tämä mukaan murskata tuo ja imi? Paperi katosi, mutta se ei tullut läpi tuolta. Laitetaan vähän lisää vettä. Näette, sitä ensimmäinen jumi on saatu aikaiseksi. Ei luovuteta vielä. Sitä vähän lisää vettä. Ei, kyllä se paperi on tuolla. No, vai on sitä aika paljon tuolla? Mutta kyllä se murskas sen. No joo, mutta tuolla on väli tuolla. No sinne pitää saada lisää vettä. Siitä menee vähän niinku ves ohi. Voihan se olla, että tuo vessapaperi on aika paljon hennompaa kuin tuo teollisuuspaperi. Tähän tulee meillä niinkö vesi. Näin. Menee tuonne ja täältä sitten tämä magneettiventtiili päästää sitä vettä niinkö läpi. Ja yksi juttu oli se, mikä me haluttiin nimenomaan. Tässä on niinkö tää katkaisija sille. Niin tässä tapahtuu molemmat, eli se imee ja samalla lykää niinkö vettä sinne. Mut sitten tässä on myös tyhjennys ja sitten täyttö tuolla. Niin kato sit, jos käyt kuseella, niin voit ensin tyhjentää se ja sitten vaan painaa jonkun verran vettä. Niin ei kulu niin paljon sitten niinkö itse meidän käyttövettä, vaikka sitä aika paljon meillä kyllä on. Ehkä suurimmaksi ongelmaksi tulee niinkö meidän tuo likavesi, se niinkö säiliö. Et se loppuu kyllä paljon aikaisemmin, mutta kyllä me meinataan siitäkin tehdä varmaan joku yli 100 litrainen, niin riittää sitten varmasti. Mutta hyvä aloinen pönttö on. Joululahajaostokset on tekemättä, ei hätää, Kärkkäiseltä löytyy. 20. päivä mennessä kaikki tehdyt tilaukset kerkiää vielä jouluksi. Ja semmoinen, mitä mä tykkään itse seurailla paljon, niin siellä yläosiossa on semmoinen outlet-osio, josta löytyy kaikki tuotteet, mitkä on outlet. Siellä on aina -90% asti tavaraa, niin siellä on aina paljon kaikenlaisia herkkuja. Mutta muuten tosiaan, niin Kärkkäiseltähän löytyy kaikki mahdolliset joululahjat, mitä kukaan voi ikinä tarvita. Niin kannattaa muistaa käydä katsoa sitä nettisivulta ja ei muuta kuin pistää tilausta sisään. Sitten, jos matikka on kunnossa, niin tästäkö lähtee laskeen? Okei, meillä on veturi, jossa tulee olemaan 2 sänkyä. Ei ole vielä löydetty veturia meille, mutta tässä on sänkyjä 6 kappaletta. Meillähän on porukkaa sillä, että meillä on kisareissulla yleisesti ottaen mukana minä, kuvaaja, kokki, spotteri ja 3 mekaanikkoa. Jos tulee yhteensä 7 henkilöä, niin tähän ei riitä paikat. Minulle tulee viimeisen päälle tilat tänne, eli master bedroom. Tähän tulee meidän väliseinä, tähän kohtaan näin. No se on tuossa, on laitettukin se väliseinä jo, mikä siihen tulee nyt alkuunsa, mikä levytetään vaan. Ja tässä menee meidän ylätasanteen alaosa, eli molemmille puolille saadaan se 1,5 metriä tilaa autoille, eli saadaan ylhäälle auto ja alahalle auto. Mutta moni on siellä nyt videoissa miettinyt ja kommenteissa, että tuleeko meille 2 kuskia tiimiä, mitä me tehdään? Ei tuu. Mutta me halutaan, että meillä on se varaus, että me voidaan saada tarvittaessa 2 autoa tänne. Niin alakertaan tulee mulle master bedroom. Ja sehän on vähän matala, eli mä joudun menee sinne niin kuin näin. Ovi auki ja näin. Okei, tällainen mun pitää olla siellä. Tähän 160 senttiä leviä jenkkisänky mulle, eli mahtuu olemaan siinä. Ja tähän tulee irrotettava väliseinä tähän, eli alakerran osion. Ylähälle me tullaan pitämään meidän kilpa-autoa ja alakertaan tulee tähän kohtaan meille väliseinä ja tästä tulee se mun master bedroom. Täällä on veetty sähköt, televisiolle tulee tuohon paikka, eli sitten mä pystyn katsomaan telekkaria siellä. Tuolta ohjataan valot, pistorasiat on tällä puolella myöskin, eli sinne tulee mulle ihan oma huone, ja sitten jos justiin kisoja aikaa, että mä haluan päästä nukkuun, niin on semmoinen rauhallinen paikka. Pussissa se oli aika hyvä, kun se oli ihan siellä perällä ja meni sinne ylös, niin sinne ei kuulu niin paljon meteliä. Niin täälläkin mä pystyn rauhoittumaan ihan täysin. Kun tulee vaan tänne takaa ja laittaa ovekkiin, niin pystyy ottamaan päiväunia sitten. Alakerta ei tule kokonaan käyttöön, ja tämä tila nyt sitten, mikä on täällä, eli tämä loppuosa. Sitä on meillä pauttiarallaa se, no vähän alle tuohon jää, eli siitä jää, no joo, 3,5 metriä melko lailla, niin on meillä täällä säilytystila tavaroille, eli me saadaan varamoottori tänne ja renkaita ynnä muuta kaikkia mahdollista saadaan sitten tänne, niin tulee hyvä.
Tuleehan meille vielä sitten, kun tulee se ylätasanne, niin kerrotaan vähän sitten myöhemmin, kun ruvetaan tekemään sitä, mutta tännekin tulee rengassäilytystilaa tuonne yläpuolelle, koska eihän me tarvita noin paljon tuolla tilaa. Semmonen on se pohja, ja nyt selvisi se, että meille tulee vain yksi auto tähän kyytiin. Mutta sitten jos tarvittaisiin, että me pitää saada toinen auto, niin tää on pultattava väliseinä, ja me pultataan se vaan pois, ja ei mitään. Mun sänky nostetaan silloin pois täältä, ja silloin auton pystyy ajan tänne alas, ja silloin sama tila. Tekniikka. Mutta ettei mene pelkäksi selvitykseksi, niin aletaan hommiin, eli nyt meillä on alakaapit on täällä paikallaan, putket on vejetty, täällä on ne on tosiaan kiinnitetty kaikki tosi hyvin ja tuonne saatiin kato tilaa, tähän tulee sitten meidän soffa. Mä rupean laittaa yläkaapit paikalle tuonne ja yläkaapit kun saadaan paikalle, niin sitten keittiö rupeaa näyttää huomattavasti paremmalta. Ai niin joo, ja näytetään tää. Tosiaan silloin oli aikaisemmin sitten puhetta, että meille tulee nämä kaiutinvehkeet, niin täällä näkyy, meillä on DD-audion vahvistimet, niin ne tuli nyt tuonne meille ja tuolla on sisällä valot. Ja tähän laitetaan tummennuskalavo ja sitten kun me laitetaan niin vahvistimet päälle ynnä muut, niin sen jälkeen täällä syttyy tänne laijoille syttyy valot. Ja nämä on tämmönen pieni kiva yksityiskohta, että ne on tuolla niin tasaisena tuolla alla. Eli tää on rakennettu sillä lailla, että isompi reikä ensin, sitten tehtiin tämmönen toinen levy ja se laitetaan tuonne. Ja nämä kaikki päällystetään täältä ja sitten saadaan tämä näin, niin meillä on tää pleksi sitten samalla tasolla tää seinän kanssa. Ja ne näkyy tuolla noin hyvin. Ja sitten, kun tuossa on kuitenkin pitää olla se pieni väliseinä, sitä varten, että nämä putket sai vietyä täällä, niin se ei vie pesuhuoneesta eikä mistään meiltä tilaa. Yläkaapit on siinä. Nyt meillähän on yksi pieni ongelma, tai en mä tiedä voiko sitä ongelmaksi sanoa, mutta en mä muista enää, että mikä kaappi on mikäkin. Sen mä tiedän, että seuraavana on uuni, niin siihenhän tulee liesituulet. Eli mun kannattaa melkein lähteä nurkkakaapista liikenteeseen. Ja nyt semmonen, mikä pitää ottaa huomioon, eli normaalisti kun asennetaan tämmönen, niin mehän laitettaisiin tää ylätasanne täysin tämän korkeuteen, eli että se olisi samassa korkeudessa. Mutta tässä tilanteessa me joudutaan ehkä ottaa sitä hieman alaspäin, koska tämä ilmalämpöpumpun sisäyksikköolehen. Me halutaan, että meillä kulkee ilma täällä sisällä niinkö pitkittäin. Niin nyt mun pitää mitata, että paljonko tämä korkeus maksimissaan tulee oleen silloin, kun tuo kääntyy täältä ulospäin. Eli nyt lähtökohtaisesti tuolla ylhäällä se imee, se on nyt 29 senttiä. Jos ajattelisi, että me haluttaisiin noin 10 senttinen siihen sitä niin kuin väliä näin, että se hyvin kulkee siitä, niin silloin me oltaisiin 39. Katsotaan paljonko tää on tästä kohtaa nyt. No se on just 39. No niin, eli saadaan sittenkin samalle tasolle. Eli täällä niin kuin näkyy, niin se on tuo 39, niin nyt mä nostan kaapin tuonne ylös ja laitetaan se 39. Semmonen, mikä mä en ole ehkä niin hyvä tässä, mutta koitetaan oppia, niin nythän mun pitäisi saada sitten näitä pari kappaletta reikiä tehtyä tuohon. Ja miten mä ne saan tehtyä, niin sitä mä en tiedä. Se mikä tässä on tässä kärryssä niin semmonen hankala juttu, on se, että mehän ei pystytä vatupassia hirveästi käyttämään, kun me ei saa tätä kärryä niin täysin oikeasti suoraan. Muutenhan me voitaisiin leittää laaseri tuonne ja laittaa sille. Sitten valitaan ruuvit. Meillä on 11 mm tuo seinä, niin lyödään muutamalla tämmöisellä se nyt ainakin alakunsa kiinni. Yläkaappihan on melkein semmonen, että jos sinne tulee oikeasti jotakin astioita ynnä muuta, niin sehän on ihan hyvä pysyä paikalla. Nyt hoksasi semmoisen, että meidän kannattaisi varmaan oikeasti mitata tämä kaapin alapinta, eli tää on 71 senttiä. Niin jos otetaan se 71 plus 39, se on aika helppo. 71, 80, se on 1,10 m, eikö ookin? No niin, eli laitetaan 1,10 m merkki ja merkataan tuo alaosa tuosta, niin mä pystyn silloin katsomaan tuota alhaalta, kunhan mä ylhäältä pääsen näkemään oikeasti sitä. Eli olin tyhmä. Näin, nyt se on sillä paikalla. Sitten, eihän tää voi olla väärinpäin. Ei hitto. Tää ei ole ehkä neliskantti. 600. 600 on se sama lainen molemmin puolin. Kyllä se onneksi näyttäisi, että se on ihan oikein. Monesti aina kun tulee joulukalentereita, niin on suklaata tai jotain muuta. Niin mä sain Milwaukeelta joulukalenteri. Niin yksi oli tämmönen, niin tuli puukko. Niin on hyvä.
Nämä on paljon parempia tämmöistä. Sitten yksi, nyt hän on monesko, se oli niin joka sunnuntai, eli niitä nyt joka päivä ei tule tämmöistä, eli 24 lahaajaa en saanut, vaan se oli niin adventtisunnuntain mukaan aina tuli se lahaaja, niin mä oon saanut semmosen niin seinälle laitettava, millä voi avata pulloja, lasipulloja. Pitää laittaa tänne seinään tietenkin. Sitten mä sain tämän puuko, sitten oli kärkisarja. Eihän niitä adventtisunnuntaita sen enempää ole tainnut olla. Sitä en sano, että onko kurkannut niihin seuraavinkin luukkuihin, mutta eihän mä niitä ainakaan voi kertoa, jos joku siellä on saanut kaas semmosen joulukalenterin, niin että mitä ne tulee saamaan. Oho. No niin, ja nyt mä munasin. Mä luulin, että mulla oli oikeita kalusteruuoja. Niin, jos nämä vetää ihan täysin tuonne pohjaan asti, niin se tulee kurkkaahan tuolta toiselta puolelta. Katsotaan, onko mulla lyhyempiä siinä. Tässä on tosiaan se mun yksi joululahja, minkä mä sain. Hei, ja sittenkö siellä on niitä semmosia ihmisiä, jotka käyttää vääriä kärkiä. Mä pian tämmösen lyhyen oppimäärän siitä, että mikä on oikea kärki. Eli jos sulla on tämmönen ruuvi, missä näkyy tuolla laijassa tuommoinen ekstra, tuommoinen, niin se tarkoittaa, että se kärki on silloin PZ2, ja se kärki on sen näköinen, että täälläkin menee tuossa keskellä tuommoinen välijuttu. Niin tämä natsaa tähän ihan viimeisen päälle hyvin, eikä lähde yhtään mihinkään sitten. Ja tää on PZ2. Mutta sittenkö sulla on tämmönen esimerkiksi, jos ei ole mitään tuossa laijassa, niin tätä käytetään silloin kärjellä PH. Ja no, tämä on kakkoskoko, niin tätä käytetään sitten PH2. Ja täällä sä näet, siinä on PZ2. Sitten kun mä otan tuolta PH2 näin, niin tähän kun sä laitat se on melkein oikean kokoinen, mutta se ei siltikään ole, se lähtee sieltä sitten niin pois. Mutta kun se laittaa tähän, niin kylläpä muuten sopii. Heti kun ajatus siihen. Niin näitä ristipäätäkin on monenlaisia. Katsotaan, että miten meillä onnistuu tämä meidän mittaus. Eli nyt tullaan tähän haastavuuteen. Eli pitäisi saada se reikä tuonne keskelle. Ja mä mittasin sen jo. Mitat oli 510 alhaalta. Tuolta seinästä päin 403. Mä porasin täältä puolelta vain reijän sen takia, että monesti kun tätä porataan, niin sun kannattaa niin siltä pintapuolelta lähteä sitä poraahan, koska muuten se viimeisellä hetkellä sitten niin se repii siihen semmoisen huonon näköisen aukon. En tiedä, eihän tässä käy nyt sillä lailla nyt uudestaan, mutta pitäisi mun teorian mukaan näin onnistua paremmin. Kato. Ei repeytynyt. Voi. Joo, muuten ihan hyvä. Varmaan korkeus on ihan ok. Kyllä. Mutta varmaan tääkin sopii niinkö näin päin. Ei tästä tuu niinkö siis. Vaikka mä mukaan koitan keskittyä. Joo, kyllä. Sehän meni hienosti. Kokeillaanpa uudestaan. Mä ihan niinkö myönnettäköön, että välistä kun mä teen, niin mä ihmettelen itekin, että miksi mulla menee kaikissa niin kauan. Mutta se johtuu siitä, että mä munaan näitä hommia aina jotenkin näin. 403. Kokeillaanpa uudestaan. Ja 510. Sinne tuli nyt tommonen extra hole. Kaikille teille siellä näin, niin jos teillä on tämmönen samanlainen ongelma kuin mulla. Elikkä siis, eihän tässäkään siis, niin jos mä olisin keskittynyt ja tarkastanut. Mutta kun mulla on monesti käy semmonen tilanne, että mähän on semmonen kaifari, että mähän saa aika paljon aikaiseksi. Niin hyvässä kuin pahassa. Eli tuhoa ja menestystä, mutta monesti käy sitten näin, että tulee vähän hölmöiltyä ja tapahtuu tämmöisiä asioita, että menee esimerkiksi tuommoinen johtoreikä väärään paikkaan, mutta eihän siinä ole käynyt kuinkaan, kun tekee oikeaan paikkaan ja nostaa paikalle. Ai ettekö passaa hyvin. Siihen nyt jäi tuommoinen pieni reikä, laitetaan astioita eteen. No jos pitää positiivista, niin ainakin mä osasin nuo ruuvit laittaa oikealle puolelle.
Mutta joo, tosiaan tulee kyllä vähän hätäiltyä näiden asioiden kanssa. Pitäisi vaan niin aina miettiä pari kertaa ennen kuin tekee. Ja näin meillä on kaappi paikallaan. Eli jos tarvii keittiöasennuksia, niin ei muuta kuin ottaa yhteyttä vaan. Onnistuu. Ne olisi nyt siinä. Ja semmonen mikä vielä, eli nyt mä haluan tähän, eli tää ei olisi niinkö, että tää olisi siistin näköinen, niin mä näytän miten mä tein tänne, eli tehtiin porras. Tässä on nyt porras. Ja muutamia juttuja tästä portaasta, eli tässä ei ole jalakoja. Tää on niinkö leijuva malli, se on RHS hitsattu sinne kiinni, niin se mahtuu olemaan siellä. Ja tänne on laitettu kaas tuo välitilan levy, ne on liimattu sinne kiinni, eli on jämy. Ja tähän laitettiin, kato, tämmönen LED-nauha, eli tää on tämmöstä, mitä tää nyt on, Valostorilta tämmöstä LED-nauhakiskua. Ja tämä on niinku laitettu tuonne väliin. Ja tästä syystä, kun meillä on tuo tuolla, niin me saadaan laitettua tuonne siistin näköisesti sitten LED-nauha ja saadaan tuonne semmoset niinku hienot tyylikkäät valot. Ja sama tulee sitten tänne, eli tänne meillä tulee taas tulee tää nauha ja sitten tähän tulee kulmallista päälle, niin tulee hyvän näköinen. Niin ei kukaan sitten astu ja polkaise tähän askelmaan jalan.